apua! Minä sitten näin eilissä iltana karhu. Karhuja! Emo ja ilmeisesti kaksi pentua. Lähtenyt rekokukonstuoistuva. Katsotaan, onko jäänyt jälkiä siitä. Elän niin jäljettä, mutta karhuja näin. Näin nyt näin karhuja. No on tästä ajana nyt tielläkin, niin onhan minä koko... No ei nyt koko ikkeinyt ajana, että mä tiedäkään ollut, kun vuodesta 86 lähti, mutta teihin on käytännössä joka päivä ollut ajalle. Vuotta melkein niin joka päivä tästä ajan, enkä on nähnyt karhua perkele. Ja nyt näin. Mikä on nyt, mitä kaikki tapahtuu ja onko jäänyt jälkiä kahtumassa? Siinä tapahtumaa paikalla. Niin tota, ja onko jäänyt jälkiä? Mersulla perkele! Mutta oli aika jännittävää oli. Niin yllättävä, että ei kerki mitään tehdä. Mulla yhtä aikaa oli syksyllä, mulla oli valosalla aikaa, niin oli kamera mukana. Jotta jos sattuu, niin kuvon karhu. Nyt kun pimmeet tullut, niin minä kameran on jättänyt pois. Toki olisi ollut kännykässä kamera, mutta kamera oli tietysti, tai kännykkä oli tietysti taskussa kotelossa. Ja se oli niin nopeasti ohi, että ei olisi kerinä hyvin niin kameroita kaivella siinä ja pimmeä vielä, niin sitä ei jos kovin kummasta kuppua. Mutta käydään nyt kahtomassa, jäikö siihen jälkeen se tapahtumaan paikka. Reko, kun on konstailla, joo. Tää. Hetken piästä tullaan siihen tapahtumaan paikalle, mutta toisesta suunnasta. Minä tuolta tulin eilen. Ja ne karhut oli tässä kohta puoli, on se karhulasti, oli karhuvaltia. Tässä on ne karhut. Näillä seuvun karhut, minä tuolta tulin, tuolta. Ja ne karhut meni tuosta. Näkyyköhän niihin jälkiä? Näiltä seuvun karhut niin lähti menivät tien tuonne puolelle sitten menivät. Näpäs käyn kiantamassa tuolla, niin Reko konstaillaan nyt tämä, mitenkä kaikki tapahtui. Vähän niin kuin tuossa lento-onnettomuustutkinnassa, että minä miten kaikki tapahtui. Ja enkä ollut huumeissa, enkä viinan vaikutuksessa en ollut, vaan tosiaankin tämä on niin kuin live-yleisön edessä. Perkele, kun ei ollut. Tosiaankin kyllä oli aikamoinen näky, mutta nyt lähdetään kohta siihen. Eli tästä minä nyt sitten tulin, tuonne päin olin menossa, eli kotti perkele ojaan. Vittu kun vie ojaan, saatana. No jo nyt on perkele. On saatana ojaan, mä hevetti. Kotkuna, no on saatana. No on tämä kummo. Se ei vas kanki ole noin rottana. Joo, eli nyt minä tästä tulin. Kaikessa rauhassa ajelin. Mulla oli huipputehokkaat LED-valot oli piällä autossa. Tästä minä rupesin näkemään tästä tuohon suoralle. Tähän, jotta mitä helvetin möykkyjä siinä on. Mustia möykkyjä oli tiellä, että mitä on nuo. Sitten rupesin lähemmäs tulemaan. Niin siellä rupesi niinku se, ne ei hirveetä kiirettä ei pitäneet, jotta mennään äkkiä tien yli, vaan ne lähti niinku vunttoomaan siitä. Reipasta kävelyvauhtia. Minä tässä ne huomasin ja minä tajusin mitä ne on ja rupesin kiihyttämään mersua.
valtavan huippunoppeuteen. Ja minä sain ne sillä tavalla sain kiinni, että tässä kohti suurin piirtein oli ehkä väliä 10-15 metriä, kun ne meni sitten tästä menivät sitten näiltä seuvin niin tuon tien yli. Me jätän auton käyntiin. Katsotaan. Näiden auton käynti, jos tullaan pikaisia lähtöjä, niin kyllä ne karhut on kyllä etäällä jo nyt. Että ei ne niin kuin ehkä niin kuin syö minua, eivät hyökke pialle. Riikkaria huuvat, että minä alkaisin kuulukko mitään rutiin. Onko pöllyreikä karhuja? Tuossa on muuten niihin jäljet perkele. Tuosta ne just meni. No minä on ihan oikealla kohdalla. Pikkusen pakita. Tuossa on se kohta. Onko pöllyreikä karhuja? Kyllä ne nyt ne vaistoo immeisen haistavat mersu. Käyvänpäs kahtomassa sen jälkeen. Tulehän nyt kamerakka, ei lähde. Se ei vas kanki ole. Käyvänpäs kahtomassa. Sinne taas tuossa on kynnenjälkiä tuossa. Ne juoks vähän matko, kun minä syöksyn tuolta mersulla. Niin ne, joo, niin ne juoks tästä vähän matkoa minun eillä. Ehkä 10-15 metrin päästä, eli minä olin tuossa, tuolla kohti, kun ne tässä hyökkäs tuonne tien poskeen. Mä pan auton oven auki, niin jos tullut pikaisia lähtöjä. Tuossa on, tuosta ne lähti sitten. Tähän ei ole hirveästi, siihen on jäänyt jälkiä. Ne on ne tuossa oli, missä on nuo kynnenjäljet, niin ne siinä huomasi, että kun minun valot rupes heijastamaan, niin ne silloin ne otti niinku kytkintä. Tai niinku lähtivät juoksemaan. Ilmeisesti ne tuossa vetti hengailivat ja vettivät aikaa. Ja tästä ne syöksy on. Siinä on karhun jäle. Siinä on jäle. Tästä ne mäin. Se on useampi karhu. Ilmeisesti se on se sama emo poika sinne, joka on tällä kylällä, niin on, monet on nähnyt. Minä näin ensimmäisen kerran näin karhu. Karhujaa vielä kaiken lisäksi. Sitten ne meni tuosta ojaan. Tässä se on just tämä, tässä on just karhun jäljet. Siinä on, että meni tuohon. Ja tuosta menivät tuonne ojaan yli ja mehtään. Aika jännä jo. Olisi se perhana, kun minäkin on tässä, niin on aina lenkillä jo käynyt joskus, niin kun olisi tommonen. Se ei ole oikein hyvä tuo, kun on poikaset on karhulla, se on helvetin äkäinen. Niin se ei ole oikein hyvä asia, ei ole se. Sinne pääsee vähän hengestä ertaloksi. Mutta se karhu, siinä on karhun jäle tästä. Siinä on karhun jäle, että ne mäni tuonne. Tuosta menivät. Tuolla on vähän jälkeä on. Näkyy olevan. Ja siitä sitten tuosta kapaisivat yli tuonne. Minäkin en sitten jälkeen päin. Minä kerkisin tuonne ajo. Tai olisi pitänyt seisattua ja ikkunan läpi katsoa tuolla kännykän lampulla, olisiko niitä näkynyt. Mutta se oli niin äkkitilanne, minä sok. Kimmenin, niin minä en sitten älynä, että olisi niin voina tehdä. Niin Mutta siinä se oli se tapahtumapaa.
Ja ne samasta kohti ne emo ja poikaset. Poikaset, no ei tuon taitaa minun kengenjäljet olla nuu. Ei niillä ehkä nokialaisia ollut jalassa. Ja... Sillä on reppu selässä. Joo, eli ne on, saattaa tuossa salolla nyt olla yön viettäneet. Tänään niitä, mistähän ne on sitten tullut? Tää ei tarina kerro. Ja kun ne on tietä pitkin tulleet tuolta jostain, tai sitten tästä lähiseuvulta niin tulleet. Mutta jännittävä juttu. Niin se tässä on ne kynnenjäljet. Tielle. On tietysti, koska minä tuolta tulin ja valot rupes heijastamaan. No nehän juoks minun äillä silloin parikymmentä metriä. Joo. Tuossa oli se kynnenjälä. Niin ne silloin niin kun kiihyttivät, kun huomasit, että mersu tulloon, niin ne kiihyttivät. Kiihdyttivät itseni viihdyttivät. Ne voi olla joko tässä lähellä tai sitten ovat jo etäällä mänössä. Ei sitä ei koskaan etii. Mutta oli, minä olen 20 vuotta melkein tästä ajana, jo käytännössä joka päivä. Ja sitäkin ennen niin aika monta kertaa viikossa niin nyt ensimmäisen kerran näin karhu. Bearia, kriski, että se grey bear, mikä se on, vai mustakarhu, black bear, kun se on tämä. Siinä on karhun jäljet. Ei se muuksi muutu, karhun jäljet on siinä. Se on kyllä harvinaista kyllä nähdä, mutta se on niin kuin yllättävä. Ja tietysti arveli, kun tässä ei liikennettä iltaisella yöllä on ennen, silloin kun minä tulen töistä, niin ja te sitten tässä käppäilleet silloin. Ja minä yllätin sitten mersulla. Tulin sitten. Siitä ne painot tuonne ojaan yli. Ja ne on mennä minnekelle mennä. Sen vaan harmittain jälkeenpäin. Minä ajoin jo tuonne. Niin muistin sitten, että olisi pitänyt kännykään tuolla valolla ikkunan läpi kahto. Jotta olisiko nähnä. Se olisi ehkä nähnä kuvata. Jos se jäi niin kuin emo esimerkiksi kahtomaan tähän. Pentuin on, mutta se on tietysti niin äkki tilanne, jotta sitä mennöö vähän häkeilty. Se on vielä se emä, kun se tässä oli, niin se tässä kun oli karhu, tässä, tuossa on jäljet, on karhun jäljet, on tuo. Siinä on karhun jäljet. Niin se vielä niin kuin vilikas minua tuolla tavalla. Ei ollut pipopiässä kyllä, mutta huomasin, että se niinku vilikas minua, että mikä se tuo mersulla tulloo, kuka se tulloo mersulla. Mutta karhun näin, karhuja näin. Aika jännittävä juttu. Ensimmäistä kertaa karhun näin. Bear, grizzly bear. My Winnie English Watchersille. My English Watchers. My English Watchers, last night I come to work, last evening I come to work, to home, and I see black bear running to me and front of me, my Mercedes-Benz car, and black bear. And that is black bear footprint. Black bear goes in the wood, in the ditch.
They run away with me. Then or 15 meters away me. And there was three black bears. And then they run in front of me, my car, my Mercedes Benz, and then they hopped the forest. They hopped the forest, and then I not see those, but I have my mobile phone with the camera was my pocket, but it's so quick contact, so I have no time to make a picture or video. Same of me, but I have to say that it's so in very intensity situation, though, so you have no time, or you not alu, not brains is not you, and you when the bear is there and you have to dig in your pocket and take a picture, but it's so weird. I have running this road on many decades and never see a bear, and now I see a bear. I don't know when I next see a bear, but now I see a bear. Not last night I see a bear. Three bears. And bears running in the woods, jump in the ditch, on the ditch, over the ditch, and then they eat some people. Oh, they eat. Bear eat everything. But that bear mother have three children, two children. So if you between those, then they kill you, maybe. But very exciting thing, okay. Yes, box. No. Siinä oli englanninkielisille katsojille, niin entä enkä ollut missään huumeissa, enkä alkoholivaikutuksen alaisena en ollut. Eli näin ihan oikein niin karhuja. Ja, I'm not drinking or drugs, anything, and then I see a beer. Halaavalla näin karhu. Ei tarvinnut mennä minnekään luonnonpuistoon. Oh yeah, baby. Se on semmonen kohtaaminen se. Jännittävä juttu. Very exciting thing. Siitä ne mäntiinä on jäljet siitä mäntiinä. Sen vaan harmittaa, että olisi pitänyt seisottua tähän ja autoikkunan läpi niin kahtoa tuolla kännykän valolla, jotta olisiko emo olisi saattanut jäädä ehkä kahtomaan, jotta mitä se meinaa. Niin se jäi harmittamaan. Mutta se on niin äkki oli tuossa tilanne, jotta ei se niinku sitä vaan ei oikein säikähtänäkään vaan sitä mitä helvettiä on niinku vaan ihmettelin vaan kovasti. Minäkin ajoin sitten karhuja ajoin tuonne ja sitten heräsin tuolla muutaman sammetin piässä ja sitten tein live-video, jotta nyt tämän karhu. Siinä se olisi. Aika jännä juttu. Mukava näin lasintakko katsella, mutta siis sanotaan lenkillä tulisi vastaan tuommoinen emoja karhuja, niin kyllä siinä kannattaisi no ei se oikein auta, jotta puuhunkaan kiipeä, ne ei tulloo perästä. Mutta se on tuo, kun sillä on poikaset, niin se on tuo emo, niin se on aika äkäinen sillä. Niin. Se tosiaankin jää vielä harmittamatta, ei tullut otettua
kameroja olisi tuota lasin läpi kuvana tuosta, mistä ne mäen. Mutta olisiko emo jäänyt vielä vahtiin tuohon hyvinkin sanon ojan pieleen, jotta missä se on. Mutta miten se meinaa tuo sontala ja me mersulla, miten kuka se tuli mervatiin. Mutta jään ihan, nyt näin karu. Feeling great.